get a feeling. So, Baba, this is a farm project. Yes, tarkoitus olisi kehittää tästä jonkun näköinen pienimuotoinen paktayhteisö, missä paktat voi sitten harjoittaa henkistä elämää. Ja Prabhupada halusi, että paktat eläisi mahdollisimman omavaraisesti, kasvattaa oman ruuan ja ehkä saattaa olla unelmalla täysin omavarainen, mutta ainakin jos ruuan suhteen ja veden suhteen, meillä on tuossa kaksi lähdettä, ei tarvitse vesijohtoja, vesiä vetää käyttää ja sitten voi kulkemisenkin suhteen olla omavarainen, voi käyttää härkävankkureita. Niin, tässä on vähän niinku, mitä meillä on tässä tarkoitus hiljalle kehittää tätä projektia. Tällä hetkellä täällä on kaikki vielä vähän vaiheessa, mutta jälleen tässä saadaan asioita eteenpäin. Paljon kiitoksia esimerkiksi Rintaman Sandra ja Heini, Kunsaranen äiti on hirveästi auttanut täällä. Paktille kanssa suuret kiitokset. Mistä hyvästä? Pakti lahjoitti meille ja teki nää pakti.fi. Pakti lahjoitti meille omat nimikkosivunsa. Niin, pakti.fi. Mä annoin heidän käyttöön, vaikka mun nimi. Kuka lahjoittaisi omaa nimensä jollekin toiselle. Kiitos siitä. Erittäin paljon. Ihanaa. Pakti myös teki nää sivut. Website for the erittäin paljon, että sivua tekemistä. Eli tarkoitus täällä olisi elää tämmöistä simple living, high thinking. Sattisen ympäristössä paremmin chantata ja opiskella sastroja ja ei tarvi koko ajan katsella kaupungin kiireisiä ihmisiä. Ja no, kaikki tiedetään mitä kaupungissa ei välttämättä ole semmoinen niin henkisesti inspiroiva. Ja tämä festivaali nyt on Kirtan festivaali, mikä on tämän kristinteosuuden ydin. Chantaa Hare Krishna Maha Mantra. Se on koko tämän prosessin ydin. Japalla tämä Kirtana Apa Chansi Harinaam missä muodossa tahansa. Prabhupada antoi Chaitanya Charitamrita Prabhupada antoi ohjeen, että grihastojen pitäisi kutsua paktoja kylään luoksensa, että heidän pitäisi yhdessä laulaa vähintään 3 tuntia Kirtanaa. Suoraan Chaitanya Charitamrita Prabhupada antoi ohjeen, että voidaan yrittää. Nyt tässä vähän lämmiteltiin 1,5 tuntia. Rasalan jälkeen olisi sitten tarkoitus vähentää 3 tuntia. Sitten sen jälkeen olisi tarkoitus pistää saunan lämpimäksi, ketti kerkeä jäädä saunaan. Ja täytyy ottaa naiset ensin, kun viimeksi niin, ei tuolle. Miehet voi saunassa vapaasti 3-4 tuntia sen jälkeen. Mitäs mulla on joku juttu mielessä? Että ei tässä lue kuin ihan nää. Kiitos festivaalina, laitetaan maha mantraa.